Rahikkala Ponssalta terve. Tämmönen vaihtokone olisi tulossa hyvinkin pikaisesti aivan vaihtokone riviin. Vuosimallin 2012 Visentti, ajettuna melko lailla 16 000 tuntia tai 15 ja 8 ja jotain. Eikä tule enää tunteja juuri lisää. Tää on tulossa ihan kohtapuoliin tosiaan meille. Eli varmaan jopa elokuun aikana olisi mahdollista toimittaa, jos ei mitään tavatonta tapahdu. Ja aika vähän tämmöisiä on tarjolla ylipäätänsä tämmöisillä tunneilla olevia koneita. Mutta nyt tässä olisi Nopian toimitukseen yksi yksilö. Samassa talossa ollut uudesta asti. Koneeseen on uusattu muun muassa ajohydrauliikan pumppu ja moottori. Tältä puolelta nuo takimmaiset renkaat, kaksi takimmaista. Kymppipyörän akselilta ei ole uusittu renkaita, mutta nämä varsinaisen telirenkaat on uusittu. Keskiniveltä oli katsottu tuossa viime kesänä ja telejä oli laakeroitu kanssa. Että ihan semmonen töissä ollut kone, mutta on tästä vielä konetta eteenkin päin. Keskinivel oli tosiaan tivitty tuossa viime kesänä, että ei sen pidempään. Ja tyyppikylkirivessä lukee vuosiluku 2012 ja 530004, eli tahtoo sanoa, että runkonumero on, että tää on sitä facelift-mallia uudempaa perua, että tuolla on uusi hytin sisusta, se muuttui silloin 12 vuonna. Ja niin kuin näkyy, löytyy kymppipyörävarustus. Ei tosin ole ollut lähellekään koko aikaa päällä. Nyt on helpompi kuljettaa, jos ei muuta, niin kuin kymppipyörävarustus päällä. Kymppipyörävarustuksessa on muuten semmoinen sivumennen sanoo hyvä asia. Tuolla takarungon alla telin alla on semmoinen ylimääräinen vahavike, mitä ei muissa malleissa ole. Niin se ei ainakaan heikennä tuota rakennetta, varsinkin jos ajetaan kasipyöräisenä, niin kuin tälläkin on enimmäkseen ajoittu. Tähän toki tulee kahdet telat mukaan, käytetyt kopalaiset, leviälappuset ja etteen sitten semmoset pitävämmät telat. Kummatkin käytetyt, mutta käyttökelepuset vielä. Paaka löytyy. Koura on Hulttiinin supergrippi. Alkaa olla jo jonkun verran käytön jälkiä, että on leukoja hitsailtu muutamastakin kohtaa. Luomissa satta. On se peränä, kun koko kesän sattaa. No ei nyt ihan mukavaltakin tuntuu välillä tämä se, että ei ole hirveätä hellettä, niin ei ollut minustani hitsauksia tuolla. Liukupankollinen kone. Liukupankon pultit on nuo, mitkä on tuossa rungon päällä, että eivät ole sen vakavampia nuo. Aivan niin kuin letkut kulkee jotakuinkin oikeassa järjestyksessä. Niin kuin hyvä onkin. Tätä haittaa vielä tuonne ohjaamaan. Ohjauskahautkin tähän oli uusittu joskus. Tää on varmaan vanhempi kaava ja tuosta suojakumista päätellen hän on sitten uudempi. Eihän se tupakki minun nokkaan. Sieltä löytyy vaakannäyttö ja siinä on tietokone. 18 574 tuntia tuntimittarissa. Taatusti tunteja vielä edessäkin. Käytetään vielä. Moottori käynnissä. Puhallinta vähän pienemmälle. Joo,
Eli kenelle tästä kone? Sulle, joka tarvit nopeaan tarpeeseen ajokonetta, kevyttä, myös erittäin pehmeälle sensselle sopiva ajokone. Tämänikäiset visentit on vielä aika kevyitä verrattuna mihinkä tahansa nykyiseen koneeseen. Tällä päästään pehmeillekin. Ja tosiaan tuo kymppipyörävarustus niin sitten varmistaa sen, että jos tarvii aivan sen pehmettömmätten erikoistoimeen, niin tästä voi tehdä semmosenkin. Ja kaksilla telloilla lähtee tämä kone ja nopeaan toimitukseen. Ei mitään. Kiitokset, kun katsoit videon. Palataanpa aiheeseen. Morjes.